Käyttöliittymiä on käytetty pitkän aikaa komentorivipohjaisesti, eli kirjoittamalla komentoja tuommoiseen parseriin ennen kuin ensimmäisiä ikkunoituja graafisia käyttöliittymiä on edes suunniteltu tai rakennettu tai kehitetty. Ja tätä silmällä pitäen meidän tässä alustuksessa katsotaan sitä, että minkälaisia erilaisia asioita pitää ottaa huomioon, kun suunnitellaan varsinkin näitä graafisia käyttöliittymiä nytten sitten, niin että niistä tulee käytettävyydeltään hyviä. Kyllä. Eli tässä siirtymässä komentorivipohjaisesta käyttöliittymästä graafisiin käyttöliittymiin on jo historian saatossa tapahtunut suuri paradigmaattinen muutos, ja samanlainen muutos tapahtuu myöskin, kun opinnoissa siirrytään komentorivipohjaisesta käyttöliittymistä graafisiin käyttöliittymiin. Eli aikanaan komentorivipohjaiset käyttöliittymät oli hyvä, nopea tapa tämmöisille edistyneille käyttäjille operoida erilaisten koneiden, laitteiden ja ohjelmistojen kanssa, mutta uusille, ei-teknisille käyttäjille ne on aika haasteellisia, koska niissä ei ole välittömiä käyttömahdollisuuksia, eli käyttäjän pitää muistaa kaikki komennot ja parametrit ja toimintalogiikat. 80-luvun puolella Xeroxin Palo Alto Research Centerissä suunniteltiin ja toteutettiin ensimmäinen varsinainen graafinen käyttöliittymä toimistokäyttöön, ja se oli tosiaan suuri muutos helppokäyttöisyydessä ja toisaalta miten käyttöliittymiä tulee suunnitella, ja se suunnittelun merkitys kasvoi. Eli graafiset käyttöliittymät on siinä mielessä hyviä kaikkien käyttäjien näkökulmasta, että ne tarjoaa välittömiä käyttömahdollisuuksia, ja toisaalta taas suunnittelijan kannalta se on haaste, koska sinne käyttömahdollisuudet pitää suunnitella siten, että käyttäjä ymmärtää, minkälaisia toimintamahdollisuuksia hänellä on ja minkälaisia toimintoja tässä järjestelmässä on ja miten tämän kyseisen järjestelmän kanssa ollaan interaktiossa. Puhuttaessa varsinkin graafisten käyttöliittymien suunnittelusta, niin meillä on hyvin paljon, sanotaanko, hyviä esimerkkejä huonoista tapauksista, eli sellaisista käyttöliittymistä, jotka niin sanotusti vaan tapahtuu. Niitä ei sen enempää suunnitella, luotetaan ehkä ohjelmistokehitysympäristöjen oletusarvoihin tai katsotaan vaan, että missä on tilaa seuraavalle napille, eikä sen kummemmin ajatella käyttäjää siinä yhtälössä. Ja nämä tilanteet tulee olemaan niitä, joita me tässä esitellään varoittavina esimerkkeinä tämän alustuksen aikana. Tämä on osittain siksi, että näitä on jonkun verran liikkeellä, ja toisaalta ne huomaa helpommin kuin hyvät käyttöliittymät. Kyllä, näin on. Eli hyvä käyttöliittymä muuttuu käyttäjän näkökulmasta näkymättömäksi, koska silloin käyttäjä pääsee niihin tavoitteisiinsa, mitä hänellä on, nopeasti, jouhevasti, virheettömästi, jolloin sitä käyttöliittymää ei edes ajattele, kun taas sitten huomio kiinnittyy nopeasti kaikkiin ongelmiin, mitä siinä käyttöliittymässä on. Ja tosiaan meillä on oikeita esimerkkejä oikeasta elämästä. Huonoista käyttöliittymistä, hyvistä käyttöliittymistä on vähän hankala antaa esimerkkejä, koska ne on aina kontekstisidonnaisia. Eli se, mikä tekee jostakin käyttöliittymästä hyvän, se riippuu, mikä järjestelmä on kysymyksessä, mille käyttäjille se on tarkoitettu, mihin käytön konteksteihin se on tarkoitettu, minkälainen toimintalogiikka ja käyttöympäristö sillä kyseisellä käyttöliittymällä on. Eli jos joku näistä muuttuu, esimerkiksi meillä on toinen järjestelmä, jossa on eri käyttäjät tai eri käytön kontekstit, niin silloin se sama käyttöliittymä ei todennäköisesti olisi yhtä hyvä kuin se olisi toisessa järjestelmässä. Eli tämän takia käytetään huonoja esimerkkejä korostamaan suunnittelun merkitystä. Tässä on yksi sellainen näkymä elävästä elämästä otettu. Joku on suunnitellut omin kätöisin tämän ja toteuttanut, ja joku on hyväksi havainnut ja tuotanto on pistänyt. Joo, tässä on paljon ongelmia, jotka on heti aivan ilmiselviä aivan jokaiselle, joka tätä edes vilkaisee. Nämä elementit ei ole missään suhteessa toisiinsa XY-koordinaattien suhteen tai noiden elementtien koot ei ole suhteessa niiden sisältöön. Siellä on tekstikenttiä, joissa on sisältöä enemmän kuin mitä siihen tekstikenttään mahtuu. Siellä on isompia heittoja, niin kuin esimerkiksi pystysuunnassa, ja sitten myöskin pienempiä. Et siellä saattaa olla ihan parin tai yhdenkin pikselin heitto, niin se kyllä käyttäjä sen huomaa, ja sen ei tarvitse välttämättä huomata sitä niin kuin tajunnan tasolla, vaan
se käyttäjä joutuu ponnistelemaan enemmän, jotta se ymmärtää tämän käyttöliittymän ja sen toimintamahdollisuudet. Eli tässä on paljon semmoista ylimääräistä tarpeetonta visuaalista hälyä, joka hyvällä suunnittelulla olisi saatu minimoitua. Ja juuri sen takia esimerkiksi julkaisupuolella, kirjojen ja lehtien julkaisussa hyvän taiton merkitys on oivallettu jo Gutenbergin ajoilta asti. Eli se, että miten laitetaan eri sisällöt linjaan vaakapystysuunnassa suhteessa toisiinsa, miten maksimoidaan semmoinen hyvä luettavuus, että sisältö on helppo ymmärtää ja katse soljuu siinä sisällössä vaivattomasti. Eli tämmöisiä samanlaisia periaatteita tulisi noudattaa myöskin käyttöliittymäsuunnittelussa aivan niin kuin minimissään, että huolehditaan, että elementit on linjassa keskenään ja ne on kooltaan myöskin tarpeeksi suuria motelia ja suhteessa muihin elementeihin. Sitten kun mietitään, että mikä on se määrä työtä, mitä joihinkin näihin ei niin hyvin käyttöliittymällisiin ratkaisuihin pistetään, niin se voi olla joskus huomattavasti isompi kuin mitä se työmäärä olisi, jos asia tehtäisiin kunnolla. Yksi semmoinen esimerkki, mitä ei kannata hirveästi viljellä, on pitkiä ohjetekstejä käyttöliittymässä käyttäjälle. Käyttöliittymän pitäisi olla intuitiivinen. Kyllä, näin on. Hyvä suunnittelija suunnittelee sellaisen käyttöliittymän, joka on ilmiselvä sille käyttäjälle ilman mitään tekstejä. Huono suunnittelija lisää enemmän ja enemmän kaikennäköisiä ohjetekstejä ja kuvittelee, että A, se käyttäjä lukee ne ja B, käyttäjä ymmärtää ne ja C, toimii niiden ohjetekstien mukaisesti. Tässä on yksi esimerkki, jossa suunnittelija on kirjoittanut monta riviä tekstiä siitä, että mitä pitää tehdä tai tarkemmin ottaen mitä ei saa tehdä tietyssä tilanteessa tai tapahtuu joku käyttäjän ja ohjelman toiminnan kannalta negatiivinen asia. Se, mitä käyttäjä tuosta lukee, niin se on korkeintaan tuo ensimmäinen rivi tai ensimmäiset muutamat sanat. Ja sitten kun tuossa on vielä tuommoinen nuolikin korostamassa tuota painiketta, niin itse asiassa käyttäjälle tulee houkutus painaa sitä. Eli se ei koskaan joko lue tai ei mene tajuntaan asti se, että sitä ei saa painaa. Eli tässä on tehty paljon turhaa ja jopa käyttäjän kannalta haitallista suunnittelutyötä. Ja se, että tähän on nyt kirjoiteltu paljon tekstiä, monta riviä, sitten on luotu grafiikka ja sitten on kirjoitettu koodia, millä sekä se grafiikka menee oikealle paikalle, että tuo teksti sitten siihen nähen oikeaan kohtaan. Siinä hyväkin asiassa osaava koodari voisi tehdä tätä jonkun 5 minuuttia, riippuen vähän millä teknologialla tekee. Miettii, mitä kirjoittaa, jos sitä pitää pohtia vähän, että menee siihen suunnitteluun, se voi olla jopa tuplastikin semmoisen ajan. Ja jos sitten mietitään, että miten tämän olisi voinut tehdä silleen, ettei anneta käyttäjälle edes mahdollisuutta tehdä sitä huonoa syötettä ohjelman kannalta, niin meillä on yksi komento, jolla napin voi disabloida, toinen, jolla sen voi enabloida, ja if-else-rakenne siihen ympärille sopiviin kohtiin. Kaikki pitäisi olla semmoisia keinoja, jotka on jo suht aloittelevankin käyttöliittymäohjelmojen työkaluvalikoimassa, ja niissä kestäisi ehkä minuutti, korkeintaan 2, tehdä tähän yhteyteen. Eli on menty above and beyond Call of Duty siinä työmäärässä, ja saavutettu loppujen lopuksi kuitenkin vielä huonompi lopputulos. Kyllä. Ja itse asiassa yksi syy siihen, miksi nämä meidän esimerkit on vähän vanhempia, on se, että alalla on menty eteenpäin ja aikanaan tällaisia esimerkkejä oli paljonkin ihan tuotantokäytössä olevissa palveluissa, mutta tätä nykyään markkinat on puhunut ja enää ei pelkästään tekniset innovaatiot riitä myymään jotakin, vaan vaaditaan helppokäyttöisyyttä ja se on kitkenyt tämmöiset räikeimmät esimerkit pois tuotantokäytössä olevista järjestelmistä tätä nykyään. Eli siinä mielessä ollaan menty parempaan suuntaan, mutta tietenkin edelleen tulee vastaavan tyyppisiä esimerkkejä. Vastaavan tyyppisistä esimerkkeistä puheen ollen. Dialogit on yksi osa käyttöliittymää, joka pitää myös suunnitella. Tässä sitä ei ole selkeästikään tehty. Näin on, eli
virheilmoitusdialogi, sen pitäisi kertoa käyttäjälle siitä, että on tapahtunut virhe, miten siitä virhetilanteesta pääsee eroon, mistä se virhe johtuu ja miten sen virheen voi välttää jatkossa. Tämä virheilmoitusdialogi on käyttäjän kannalta täysin informaatioarvoltaan nolla, eli on tapahtunut virhe, okei, käyttäjä todennäköisesti olisi huomannut sen jo muutenkin, mutta tuo ei kerro mitään tarpeellista käyttäjälle. Tämä on tietenkin yksi osa ja näkökulma, miten tätä on ehkä ajateltu lähestyä, eli annetaan käyttäjälle silleen hyvin pehmeästi se tieto, että nyt jotakin tapahtui, mutta ei niin kuin haluta kuormittaa käyttäjän, ehkä ei niin edistyneen käyttäjän mentaalista kuormaa. Asteikon toisessa ääripäässä voisi olla sitten tämmöinen virheilmoitus. Kyllä. Tässä on ilmeisesti ajateltu, että kun joku virhetilanne tapahtuu, niin otetaan muistidumppi toivottavasti aiheeseen liittyvästä muistipaikasta ja laitetaan se tuohon dialogiin. Se vaan, että ensinnäkin ei ole varmaan kovin monia käyttäjiä, jotka ihan lennosta pystyisi binääri- tai heksadesimaalikoodia lukemaan ja ymmärtämään, että mitä siinä on ongelmana ja mitä sille voisi tehdä. Ja sitten tuossa vielä on merkistökoodauksessakin tapahtunut joku ongelma, eli tuosta ei edes kaikkein guruimman asiantuntijan ole mahdollista saada mitään selvää. Vaikka niin kun tasapainoillaan sen informatiivisuuden ja toisaalta sitten semmoisen viestin perille menevyyden kanssa, niin pyritään jostakin näiden välimaastosta löytämään se kultainen keskitie, eikä mennä tällaisiin ääripäihin. No, dialogit on ihan hyviä käyttöliittymäelementtejä, mutta niin niissä kuin kaikissa muissakin, niin oikea elementti, oikea kontrolli oikeassa tilanteessa oikeaan paikkaan, sellainen, että me saadaan se vastaus käyttäjältä tai sellainen syöte, tieto, informaatio, mitä me siihen tilanteeseen tarvitaan. Tässä on esimerkki dialogista, jossa on kysymys. Go ahead. Hyvin yksinkertainen, kyllä ei. Edetäänkö vaikka eikö? Ja silti tässä on käytetty infodialogia, eikä sellaista, josta otetaan vastaus kyllä ei napeilla. Tässä on vain yksi nappi, ja jos mietitään, niin kyllä ei vastauksessa on kaksi vaihtoehtoa. Miten me saadaan se meidän vaihtoehdon valinta ilmoitettua ohjelmalle tätä kautta? Ei mitenkään. Eli tuosta puuttuu cancel-painike. Sitten tietenkin käyttäjä ajattelee, että no ehkä tämän voi sulkea tuolta dialogisulkupainikkeesta ylhäältä, paitsi että se on disabloitu ja todennäköisesti tuo on tehty toteuttajan puolesta ihan tarkoituksella. Mitä sitten tehdään? Ehkä tämä on modaalinen dialogi niin sanotusti, eli tämä dialogi pitää kuitata ennen kuin sillä alla olevaan ohjelmaan pääsee käsiksi, jotta sen voisi sulkea. Sitten käyttäjälle jää aika vähän mahdollisuuksia. Pitää ottaa task manageri esille ja ruveta tappamaan prosessia tai sitten vetää se konkreettinen töpseli irti seinästä ja toivoa, että mitään ei ole korruptoitunut. Toivotaan yleensä, että tuommoista dialogia ei saada siinä vaiheessa, kun ollaan kirjoittamassa tyhjää tiedostoa toista vuotta työstetyn opinnäytetyötiedoston päälle. Varmuuskopioikaa ihmiset, varmuuskopioikaa. Edelleen meillä on kyllä ei kysymys. Tällä kertaa pienellä twistillä tai parillakin. Joo, eli tämä on paitsi semmoinen mentaalinen voimisteluharjoitus, niin tällä kertaa ei tarjota käyttäjälle ei yhtä, ei kahta, vaan kolme mahdollisuutta reagoida tuohon kysymykseen, johon perinteisesti annetaan käyttäjälle kaksi mahdollisuutta. Ja nyt sitten vielä käännetään se toisin päin, eli onko ok, että ei tallenneta versus tämmöinen normaali dialogi, jossa kysytään, että tallennetaanko. Eli tuo ok, mikä perinteisesti on niin kuin oletuksena ja se tarkoittaa, että tallennetaan, niin tässä tapauksessa ei tallenneta, eli se on käyttäjän kannalta potentiaalisesti tuhoisaa, jotakin pelissä tapahtunutta edistymistä menee hukkaan, ja sen lisäksi sitten epäselväksi jää, että mitä eroa tuolla sitten on cancelillä ja saveillä, ja miksi tarvitaan kolme valintaa,
sellaiseen kysymykseen, johon vastataan kahdella. Edelleen oikea elementti oikeaan paikkaan. Tämä on se periaate. Tässä on esimerkkinä sitten sellainen, jossa on taas paljon kehitettävää. Installointi on aloitettu jollekin ohjelmalle ja dialogi tulee. Mitä teette? Edelleenkin käytetään väärää käyttöliittymäelementtiä, dialogityyppiä. Käyttäjä on voinut ehdollistua sille, että tulee tämmöisiä kuittausdialogeja. Se lukee sieltä ehkä pari ensimmäistä sanaa. Tuolla on please wait ja tuolla on vaan OK-painike. Eli okei, minä odotan. Ja se todennäköisesti edes lue tuota do not click OK to this message. Ainakaan ennen kuin se on jo kuitattu ja sitten selviää, että miksi sitä ei olisi saanut painaa. On useampiakin ongelmia tässä dialogissa, paitsi että se houkuttelee käyttäjän painamaan OK-painiketta silloin, kun sitä ei saa painaa. Sieltä puuttuu muun muassa cancel, eli entä jos se installointi kestää pitkään, mistä se käyttäjä muuten saa tietää, kuinka pitkään se kestää. Eli semmoinen turvallinen vaihtoehto peruuttaa se installointi. Ja tietenkin se, että no, miksi tuota OK-painiketta ylipäätään voi painaa siinä tilanteessa, kun sitä ei saa painaa. Eli palataan takaisin niihin aikaisempiin dialogiesimerkkeihin, eli disabloidaan ne elementit, joita ei saada käyttää silloin, kun niitä ei saada käyttää, ja enabloidaan vasta sitten, kun ne on mahdollisia ja sallittuja. Sen lisäksi oikeastaan, että tehtäisiin semmoinen, niin tässä tämä please wait-osa kaipaa vielä jonkinnäköistä indikointia käyttäjän suuntaan siitä, että jotakin tapahtuu. Ennen vanhaan ehkä osin vielä nykyäänkin voi hätätä kuunnella mekaanisten kiintolevyjen raksutusta ja päätellä siitä, että jotakin kirjoitetaan levylle. Mutta nykyään sekin alkaa olla vähenemässä määrin mahdollista. Ja siksi meidän pitäisi antaa jonkunnäköinen käyttöliittymällinen indikaatio siitä, että käyttäjä tietää, että nytten ei tarveiskaan tehdä mitään, ei tarvitse huolestuakaan, että jotain ei tapahdu. Perinteisiä esimerkkejä tästä on hiiren kursori, joka muuttuu tiimalasiksi tai rantapalloksi tai pyöriväksi ympyräksi. Toinen elementti, mitä yleensä käytetään tässä tilanteessa, olisi progress bar. Joo, kyllä. Progress barit on hyvä keino kertoa käyttäjälle, että jotakin on ensinnäkin tapahtumassa ja että se prosessi jatkuu ja se ei ole jäänyt jumiin. Ja se, että kuinka pitkään arvioidaan, että se prosessi kestää. Siihen voi laittaa myöskin kaksi progress baria, eli yksi nopeampi progress baari, joka on yksittäisille elementeille, tiedostoille, jne. Ja sitten semmoinen koko prosessin progress baari, joka hitaasti etenee. Ja se, että käyttäjälle annetaan edes jonkinlainen kuva siitä, että kestääkö tämä prosessi kaiken kaikkiaan, puhutaanko kymmenistä sekunneista, puhutaanko kymmenistä minuuteista vai palataanko asiaan seuraavana aamuna. Jos prosessi kestää lyhyen ajan, niin käyttäjä voi odottaa sitä, mutta jos puhutaan pidemmästä ajasta, minuuteista, käyttäjä voi haluta mennä hakemaan kupin kahvia, tai sitten jos kysymys on tunneista, niin käyttäjä todennäköisesti haluaa sen tietää, jotta voi käyttää aikansa hyödyllisemmin, syödä lounasta tai lähteä tekemään jotakin muuta tuottavampaa sillä välillä, tai sitten peruuttaa sen koko operaation, jos se on mahdollista, sen sijaan, että jäädään odottamaan tuntikausiksi. Hyvän ja tarkan progress barin tekeminen on käytännössä miltei mahdotonta silleen, että se on kaikissa tilanteissa luotettava ennustuksiltaan, mutta semmoinen vähän sinne päinkin progress bari on parempi tämmöisissä tilanteissa kuin ei mitään. Ja jos olette huomanneet, niin tässä meidän alustuksenkin alareunassa vilistää tämmöinen progress bari, joka on nyt about puoleen välin päätynyt ja antaa jonkunnäköistä indikaatiota siitä, kauanko tätä on kestänyt, kauanko sitä tulee kestämään, kuinka paljon meillä on itemeitä jäljellä tässä, eli tässä tapauksessa näitä slaideja, esimerkkejä. Mutta emme ole pistäneet tähän, että kestää vielä näin kauan. No, ehkä tässä tallenteessa se voi näkyä jo sitten, mutta live-tilanteessa näiden alustusten kesto yleensä vähän vaihtelee kuitenkin jollakin pienellä määrällä.
Sitten joitakin esimerkkejä progress-baareista, joita näkee, jotka ei ole hyviä vaihtoehtoja, on tämmöiset binääriset progress-baarit, jotka alkaa 0% ja ei koskaan etene siitä, paitsi sitten prosessin lopulla hyppää suoraan 100% ja käyttäjällä ei ole minkäänlaista käsitystä siitä, että onko se prosessi menossa eteenpäin ja milloin se sinne 100% pääsee. Sitten on semmoisia anti-progress-baareja, jotka menee 100%. Ja sen jälkeen lähtee takaisin kohti nollaa ja pahimmassa tapauksessa jää seilaamaan sinne 0 ja 100% välillä, menee edes takaisin ja käyttäjä ensin odottaa, että okei, se pääsee 100%, nyt prosessi päättyy ja on hyvin hämmästynyt, kun se lähteekin sitten takaisinpäin ja homma on vielä kesken ja ei tiedä yhtään, että kuinka pitkään pitää vielä odottaa. Eli rikotaan siinäkin käyttäjän mentaalimallia siitä ja odotuksia siitä, minkälainen toiminta on progress barilla. Ei tehdä sitä, kiitos. Meillä on paljon elementtejä käyttöliittymissä, joita me voidaan hyödyntää. Ja jos me tiedetään, missä kohtaa niitä hyödynnetään ja mihin tarkoitukseen, niin aina parempi. Välilehdet on yksi semmoinen elementeistä, jotka toimii hyvänä sisällön jaottelijana aihepiireittäin tai jotenkin muuten, mutta voitaneen sanoa, että tässä on menty vähän liian pitkälle niiden käytössä. Kyllä, näin on. Eli välilehdet on hyvä keino jaotella jotakin sisältöä loogisiin kokonaisuuksiin, joten otsikosta käyttäjä tietää, että mitä sen alta löytyy. Tässä tapauksessa, no ensinnäkin näitä on aivan liian paljon, ja sitten myöskin se, että nuo otsikot välilehdillä ei ole välttämättä kovin kuvaavia. Ehkä ne kertoo käyttäjälle jotakin, OCM, TVT, sitten EcoProc ja Advanced EcoProc, mikä ero niillä on. Jos valittaisi Totalizer sieltä, koska se kuulostaa coolilta, se on siellä OCM ja Range Calibrationin välissä. Mitä sen alta löytyy, ja toinen ongelma on sitten se, että jos se valittaisi, niin mitä sitten tapahtuisi? Siinä tapahtuisi se, mitä tapahtuu minkä tahansa välilehden valinnassa, eli tässä tapauksessa tuo Basic Setup-välilehti on valittuna. Eli jos valittaisi tuo Totalizer-välilehti, niin tuo kyseinen rivi sinkoutus alimmaiseksi, ja käyttäjän kannalta tapahtuu pahin mahdollinen, käyttöliittymä muuttuu. Periaatteessa tuommoinenkin joukko välilehtiä pystyttäisiin käsittelemään jonkinlaisena XY-koordinaatistona spatiaalisesti, mutta koska noiden välilehtirivien järjestys muuttuu aina, kun sieltä valitaan joitakin välilehtiä, niin sekään ei ole mahdollista. Eli käyttäjä on tämän kanssa aika lailla täysin hukassa. Jos ajatellaan sitä, että minkälainen on ihmisen työmuistin kapasiteetti, niin joistakin lähteistä on oppinut, että se on noin 7 samantasoisen hierarkian yksikköä plus minus 2. Eli jos sitten ajatellaan, että tässä on, oliko niitä 36 eri välilehteä, niin se menee reippaasti jo sen yli, että näitä voitaisiin kaikkia muistaa. Silloin kannattaa tehdä ehkä jonkinnäköistä hierarkista rakennetta, joka ohjaa sitä käyttäjää, että no täällä on nyt vaikkapa 5 pumppuihin liittyvää välilehteä ja sen jälkeen on se 3 dataan liittyvää tai jotakin tämmöistä. Eli annetaan käyttäjälle vähän sellaista hierarkkista abstraktiotaso-tyyppistä muistitukea tunnistamisen muodossa. Tai sitten suunnitellaan ehkä mieluummin koko homma täysin uudestaan, mennään katsomaan niitä käyttäjien toimintoja, yritetään kysellä niiltä asioita, päästä sisälle siihen niiden käyttäjien mentaalimalliin ja tukea sitä vaikkapa taskipohjaisilla wizardi-ratkaisuilla tai jollakin muulla täysin erilaisella lähestymistavalla tähän koko käyttöliittymään. Joo, tässä on esimerkki käyttöliittymäelementistä, jonka kuvittelee käyttäytyvän tietyllä tavalla, mutta suunnittelija on päättänyt muuttaa sen toimintatapaa, eli checkboxit käyttäytyy perinteisesti siten, että meillä on joukko alkioita, valintavaihtoehtoja, niitä on n-kappaletta ja niistä voidaan valita 0:sta n-kappaletta alkioita.
valintoja tai kaikki siltä väliltä. Tässä tapauksessa toteuttaja on päättänyt, että tekee checkboxeista radiobuttonit, eli radiobuttonit käyttäytyy siten, että tietystä joukosta valintoja tai alkioita valitaan yksi ja vain yksi valinta kerrallaan. Eli niin kuin vanha radio, jonka painike, jos painaa sitä painiketta, niin aikaisemmin valittu painike hyppää ylös ja se ei ole enää valittuna. Se, miksi tässä on pyritty tekemään jotakin muuta kuin mitä tuo itse elementti on tarkoitettu tekemään ja mikä on se käyttäjän odotus, että mitä se tekee, eikä ole käytetty sitä vastaavaa elementtiä, eli tässä tapauksessa radiobuttonia, niin syitä moiseen emme ole vielä tähän päivään mennessä keksineet. Korkeintaan tämä on semmoinen koodarin teknisen taidon näytön osoitus, mutta samalla hän osoittaa sen, että ei ymmärrä sitä, että mihin tarkoitukseen käyttöliittymäelementtejä on tarkoitettu, ja toisaalta, että mikä merkitys on sillä, että käytetään sellaisia elementtejä, mitä käyttäjä odottaa siihen tilanteeseen ja minkälaista toimintaa se niiltä elementeiltä sitten odottaa. Kyllä, vastaavan tyylisiä esimerkkejä näkee joskus esimerkiksi siten, että meillä on checkboxit ja sitten jos tekee valinnan, niin se käyttäytyy niin kuin painike, eli tapahtuu jotakin, kun checkboxi valitaan ja se on käyttäjän kannalta todella yllättävää, koska ei tietenkään odota, että niin tapahtuisi. Ja sitten siellä voi olla myöskin yksi yksittäinen rajobuttoni, joka ei ole oletuksena valittuna, mutta jos se menee käyttäjä valitsemaan, niin hänellä ei ole mitään keinoa poistaa sitä valintaa, koska radiobuttonit, sen valinnan voi poistaa vain valitsemalla jonkun toisen radiobuttonin siitä joukosta. Ja jos se joukko on kooltaan yksi, niin käyttäjä ei pysty sitä valintaa enää poistamaan. Niin kuin välilehet, niin checkboxit sinänsä on ihan hyviä käyttöliittymäelementtejä, kun niitä käytetään oikein ja informatiivisesti ja intuitiivisesti. Tässä on esimerkki ohjelman versiosta 1 ja siitä käytetystä checkboxien roolista käyttöliittymässä. Eli tuolla on joitakin semmoisia aika selkeitä checkboxeja, että siellä valitaan jotakin tiettyjä asioita, näytetäänkö niitä vai ei, mutta sitten on koko joukko aika mystisiä checkboxeja, 20 kappaletta jonkinlaisia flaggeja. Numero 10 ei ole valittuna. Jos se valittaisi, niin mihin se vaikuttaisi, mistä käyttäjä pystyy tietämään, mihin se vaikuttaa. Löytyykö se helpistä, löytyykö se manuaalista, kysytäänkö Googlelta, katsotaanko joku YouTube-video tai kysytäänkö joltakin foorumilta. 10 ensimmäisessä fiissä on näppäinoikotie. Onko ne jotenkin merkittävämpiä kuin numerot 11-20, jossa ei ole näppäinoikotietä. Ja sitten kaiken muun hyvän lisäksi siellä flaggeissa 1 ja 11 on tuo sana flaggi, mutta taas muissa ei ole. Ja yleensä tuollaiset termit on laitettu sen kyseisen checkbox-ryhmän otsikoksi sinne ylös. Kaiken näköistä pientä viilaamista olisi tässäkin siis. Ja okei. Näitä voidaan itsekin löytää aina kehitystiimin puolelta, mutta kuten olette jo ehkä arvanneet, niin tässä vaiheessa mennään takaisin siihen, että käyttäjä on kuningas ja yritetään tehdä asioita käyttäjän kannalta helpommaksi. Ehkä tämä oli jonkun aikaa tuotannossa käyttäjien käytössä, sieltä on ehkä saatu jotakin feedbackia, ehkä ei, mutta mitä olette mieltä, onko sitä feedbackia kuunneltu, jos tämä on ohjelman versio 2.0 samasta kohdasta? Kyllä. Eli tässä on nyt valinnan mahdollisuudet triplaantunut. Nyt on 60 kappaletta. Edelleenkään ei ole mitään tietoa, että mihin ne vaikuttaa kukin noista. Näppäinoikotiet on kadonnut. Mutta sentään tuo program flagit on noussut tuonne otsikkoon, että se ei ole enää tuolla ensimmäisessä kohdassa sekoittamassa. Samoin myöskin rivillä olevien valintojen määrä on muuttunut 10-12, eli vaikka nuo olisikin samassa järjestyksessä kuin tuossa aikaisemmassa versiossa, noin 21, mikä ei kyllä ole sanottua ja käyttäjä ei sitä voi mitenkään tietää, niin
se, että löytää sen valinnan, niin se ei ole niin helppoa, koska se ei ole enää samassa paikassa spatiaalisesti. Eli pyritään tekemään käyttäjän kannalta käytettävyyttä edistäviä muutoksia, eikä vaan niin kuin jatketa sitä, että kyllä me tiedetään, mitä tehdään, kun me ollaan ohjelmistokehittäjiä linjaa, niin kuin tässä ehkä on tapahtunut. Joskus meillä on tarvetta saada käyttäjältä varmistuksia. Tässä on sentään käytetty ihan kyllä ei tai ok cancel tyyppistä dialogia, toisin kuin niissä monessa aikaisemmassa. Mutta se käyttäjän kognitiivisen kuormittamisen määrä pitäisi pitää jotenkin inhimillisissä rajoissa. Eli tässä on kysymyksessä Outlookin tapainen sähköpostiohjelmisto, ja käyttäjä on tuhoamassa jotakin kansiota sieltä, ja ihan oikein kysytään, että varmistaudutaan siitä, että onko käyttäjä varma siitä, ettei tule mitään vahinkotuhoamisia, joita on sitten hankala tai mahdoton perua. Mutta niin tämä jostakin syystä tämä dialogi käyttäytyy vielä vähän eri tavalla. Eli sen normaalin OK cancel-varmistuksen lisäksi käyttäjän pitää kirjoittaa tuohon tekstikenttään yes, ja se pitää kirjoittaa isoilla kirjaimilla, jotta tuo OK-painike aktivoituu, jotta sitten tuon operaation saa loppuun asti ja sen kansion tuhottua. Tämä on sellainen asia, joka voi vaikuttaa ehkä semmoiselta pieneltä harmilta, mutta jos käyttäjä tekee tällaista operaatiota rutiininomaisesti osana päivittäistä työtään, niin tuo dialogi tulee kyllä nopeasti tutuksi ja tuon uutuuden viehätys karisee hyvin nopeasti ja tästä tulee semmoinen kivisen käyttäjän kengässä, joka harmittaa joka kerta, kun käyttäjä joutuu tämän dialogin kanssa tekemisiin. Ja silloin käyttäjä todennäköisesti alkaa miettiä konsteja, millä se pääsee tästä dialogista helpoiten eteenpäin, eikä pysähdy ajattelemaan sitä asiaa, minkä se dialogi haluaa pysäyttää. Eli halutaanko me nyt oikeasti tätä kansiota justiinsa tuhota tässä tapauksessa. Eli mikäli me kuormitetaan sitä käyttäjää ja sen käyttäjän ajattelukuormaa, niin me monesti myös tavallaan toimitaan sen käyttäjän tavoitteita vastaan. Sen sijaan, että me autettaisiin käyttäjää saavuttamaan just se tulos, minkä hän haluaa helpoiten ja parhaiten, niin se käyttöliittymä tulee tässä tapauksessa sen käyttäjän ja sen toiminnon, minkä se käyttäjä haluaa tehdä väliin. Ja jos käyttöliittymä näkyy siinä välissä, niin silloin me ollaan tietyssä mielessä epäonnistuttu käyttöliittymäsuunnittelijoina. Ja käyttöliittymän pitäisi pysyä semmoisena intuitiivisena huomaamattomana kerroksena siinä käyttäjän ja hänen toimeensa välissä. Varmaan aikaisemmilla kursseilla olette perehtyneet käyttöliittymän erilaisiin arviointimenetelmiin ja suunnittelusääntöihin. Siellä on varmaan Nielsenin nyrkkisäännöt, eli Nielsenin heuristiikat tullut tutuiksi. Näitä erilaisia arviointimenetelmiä ja suunnittelusääntöjä on käyttöliittymäsuunnittelussa ja käytettävyysarvioinnissa paljonkin. Ja niiden käyttö on osa tämmöistä suunnittelijan ja käytettävyysasiantuntijan kokemustaustaa, asiantuntijuutta. Ja näitä voidaan käyttää kahdella eri tavalla. Eli semmoinen ilmiselvä tapa on, että pyritään erilaisilla arviointimenetelmillä, vaikka heuristiikoilla, löytämään jostakin suunnitteluratkaisuista käyttöliittymä- ja käytettävyysongelmia, jotta ne voidaan sitten korjata. Eli kyseessä on tämmöinen reaktiivinen lähestymistapa. Tämä lähestymistapa on hyvä ja erittäin tärkeä, mutta sen rinnalla on myöskin proaktiivinen lähestymistapa. Eli asiantuntija pyrkii välttämään sellaisten suunnitteluratkaisujen tekemistä, joissa noita ongelmia ylipäätään olisi. Koska ongelmien korjaaminen on hankalaa, jos niitä syntyy, ja mitä pidemmälle suunnitteluprosessissa ne ongelmat pääsee etenemään, niin varsinkin siinä vaiheessa, kun ollaan jo toteutettu jotakin, niin niiden ongelmien korjaaminen on aina vaan hankalampaa ja kalliimpaa. Jolloin ainakin tätä reaktiivista lähestymistapaa pitää käyttää harjoitustyössä, mutta kuten sanottua, proaktiivinen lähestymistapa on osa sellaista asiantuntijuutta sekä suunnittelijoilla, toteuttajilla että käytettävyysasiantuntijoilla, joten se on hyvä ottaa niin sanotusti selkäytimeen ja pyrkiä käyttämään sitä.
Ja ainoa keino on siihen se, että tutustuu erilaisiin käyttöliittymän arviointimenetelmiin, suunnittelusääntöihin ja käyttää niitä. Käyttää niitä proaktiivisesti ja käyttää niitä reaktiivisesti. Se on ainoa keino laittaa ne selkäytimeen ja käyttää niitä ammattimaisesti. Teollisuudessa käytetään hyvin paljon proaktiivista lähestymistapaa. Esimerkiksi peliteollisuudessa ei viedä mitään tällaisia tuotoksia, suunnitteluratkaisuja, konsepteja yhtään sen pidemmälle kuin on pakko. Eli joka vaiheessa arvioidaan suunnitteluratkaisuja ja myöskin pyritään tekemään sellaisia suunnitteluratkaisuja, joissa ei ole ongelmia. Ja se suunnitteluprosessi voidaan milloin tahansa pysäyttää, kun huomataan, että siellä on ylitsepääsemättömiä ongelmia. Eli varsinkin peliteollisuus on hyvä esimerkki tämmöisestä käyttäjälähtöisestä, käyttäjäkeskeisestä suunnittelussa, jossa koko ajan arvioidaan käytettävyyttä, käyttöliittymiä ja tietysti sitä pelisuunnittelua itsessään. Yksi varmaan niistä tutuimmista heuristiikkakokoelmista ja arviointimenetelmistä on Molich et Nielseni ja varsinkin Nielsenin nimellä kulkevat nyrkkisäännöt. Näitä on käsitelty jo aikaisemmilla kursseilla aika paljon, ja nämä on tietenkin, mistä homma on lähtenyt sinänsä liikkeelle. Mutta näiden ongelmana on vähän se, että jos näitä käyttää, niin niiden käyttämisessä pitää olla jo aika harjaantunut, että niitä voi soveltaa mihin tahansa ohjelmistoon, mihin tahansa suunnitelmaan, mihin tahansa alustaan, ja vaatii sinänsä aika korkean tasoisen osaamisen, että näistä saa parhaan hyödyn irti. Muitakin vaihtoehtoja on. Kyllä. Eli Nielsenin nyrkkisäännöt on esillä aikaisemmilla kursseilla, koska ne on helppo opettaa ja helppo oppia. Eli ne on helppo ymmärtää. Niistä selkeästi ymmärtää sen, että mitä niillä ajetaan takaa. Ne on tällaisia yleisiä heuristiikkoja. Sitten on hyvin monenlaisia erilaisia heuristiikkoja, mitkä löytyy tiettyihin alustoihin. Löytyy standalone heuristiikkoja, web-heuristiikkoja, löytyy mobiiliheuristiikkoja. Sitten löytyy myöskin tarkemmin dedikoituja heuristiikkoja. Esimerkiksi mobiilipeleille löytyy heuristiikat. Sitten löytyy pelipuolella on paljon heuristiikkoja. Siellä on tämmöisiä yleisiä peliheuristiikkoja. Sitten on modulaarisia pelikäytettävyysheuristiikkoja. Sitten on myöskin MMORPG-käytettävyysheuristiikkoja. Ja se, mitä ollaan kartoitettu peliteollisuuden erilaisia käytettävyysmenetelmiä maailmalla, niin tulokset on osoittanut, että itse asiassa peliteollisuus räätälöi käytettävät heuristiikat sen mukaan, minkälainen produktio niillä on kysymyksessä. Eli ne aktiivisesti etsii parhaimpia heuristiikkoja ja sitten oman asiantuntemuksensa pohjalta räätälöi niitä, jotta ne sopii parhaimmalla mahdollisella tavalla siihen kyseiseen järjestelmään, mitä ne haluaa suunnitella ja arvioida. Ja sen takia harjoitustyössä pyritään siihen, että ei käytetä tätä Nielsenin heuristiikkaa, joka on ehkä tutuin, mutta ei ole paras mahdollinen siihen järjestelmään, sen heuristiseen arviointiin, mikä se aihe ikinä onkaan, vaan pyrkikää aktiivisesti etsimään ja löytämään parhaimpia mahdollisia heuristiikkoja. Tosiaan niitä on hyvin paljon erilaisia, ja se, että osoitatte kykyä etsiä ja löytää erilaisia arviointimenetelmiä, suunnittelusääntöjä ja heuristiikkoja ja pystytte soveltamaan ja käyttämään niitä, niin se on erityinen plussa tässä harjoitustyössä ja tavallaan osoituksena siitä, että pyritte käyttämään näitä suunnittelumenetelmiä ja suunnittelusääntöjä ja heuristiikkoja niin kuin ammattilaiset. Eli etsitään siihen työhön sopiva työkalu, eikä pyritä käyttämään sitä vanhaa tuttua työkalua ihan kaikkeen mahdolliseen. Ja vaikka teillä on juuri uusi löydetty vasara, niin koko maailman ympärillä ei ole nauloja. Kiitoksia. Kiitoksia.